Ihmeellinen kevät ja alkukesä ollut kyllä, ja siitäkin käy kiittäminen, että ollaan tänään kaikki täällä, niin kyllä Jussi Hyyrystä. Siitä lähdet. Ai minua? On mukava nähdä semmonen tuon ikäinen nuori mies edelleen, niin kun siinä on enemmän virtaa ja innostusta tossa kaverissa kuin oikeastaan kenessäkään, ketä me tunne. Ja tänään oli ihan mahtavaa nähdä, kuulemma mukaan oli jonoa tossa pihalla ja Jussi heitti about volttia tuolla sisään, että käykää joku ottamassa valokuvaa. Mahtavaa! Elän unelmaani! Kyllä, mutta seuraavaksi unelma siirtyy eteenpäin ja soitetaan Aarteen Ryöstöstä.